so eine Bierkasse kommt, das ist Bier. Und ich so, das ist da. Oh, ich hab's auch da. No turhaa pilvi. Sen saa vedet tyyli. Pelvi. Pelvistä jää. Mikä siellä on? Missä Tomi on? Ei Tomi. Täällä nyt sun nokat. Mikä on? Otan ne heilua sen kännistä. Hoppa hoppa! Hoppa sinne! Hoppa sinne! Tomi! Mikä siinä on? Hei hei! Hei hei! Lämmöstä kanssa. Vähän sen lämmöstä kanssa. Ihan pikkuun. Itse päätty lomppi on. Tuo tänne tuo. Tuo tänne tuo. Etsi. Etsi, missä on? Tää. Tää. Mikä? Ruusukka. Niin, Ville, kanssa. Missä on? Mene äitilaus, mene äitilaus. Mene, mene. Mutta tänne tulee. Ota sinne. Ota vähän täältä sivusta. Tänne näin. Tänne hoppa, tänne hoppa. Katsomaan ruusukkaa, hoppa. Hoppa tänne, katsomaan ruusukkaa. Tänne näin, tänne. Hoppa. Mutta ota sillä ruusukkakin tänne. Tänne hoppa. Hoppa, hoppa. Onko tässä mömmökkä? Oho. Oho, tässä. Mikä on, mikä? Vähän se pitää näyttää, kun sä oot niin komea läski. Onko me metin läski, onko? Siinä. Oli siinä, oli. Aika siinä. Mikä kiusataanko ruusukkaa?
No niin, eikö se niin? Ai niin, mä en koskaan muista. Leilu. Tässä meidän Ville. Saanko esitellä? Ville siinä. Joo, on. Tää meidän Tipu. Joo. Meidän Villukka. Villukka tässä. Joo. Ville on hyvä tyttö. Ville on tyttö, vaikka Ville on nimi on Ville. Niin. Joo. Hyvä tyttö. Joo. Moi moi! Moi moi! Oi ei, mitä sä nyt rupeet kuvaamaan? Entti. Pussi samalla tavekin. Et sä kuvaa, ethä. Se tulee leitse kuvaaksi. Ei se lähes kasetti. Eikä. Ei. Eiks sulla kasetti? Ei oo, kun se on tossa kassissa. Minkä takia sä tait tätä maitoa? Voisit muuten kuvata tätä ihan oikeesti, että olisi kiva nähdä tätä. Miks sä teet näin? Mä tiskaan jäänyt. Musta luontoluutoneet. Mä tätä lainasin tuolta, kun mä hoitan yli lapsi, niin mä lainasin sieltä, mä meillä on noin vielä. Joo, joo. Ootte sitten kuvannut mitään? Ei, mutta... Mitä? Ei me paljon. Samista pitää ottaa mun mitään. Mä otin paljon Samista. Otitko? Mitä? Ja Ruusista. Ruusista? Joo. Mitä? Ja äidistä. Vaikka nyt ehkä poika myy. Poika nyt siitä. Mm. Mut Samista on ihan kiva poika, koska ne on ihan erilaisia, mitä on. Ja Samista on vähän siinä. Niin kuin kuvasi juttu. Mitä? Että? Minkä Juha kuvasi, siinä on vähän saanut. Niin on joo, tosiaan. Niin on. Itse ei siinä ole kolme. Kerus. Jos sitä haluaa, mä olen tässä tosiaan. Anta ihan hyvä.